merkitsee jotain meidän kohdalla kaksi. Mitä nuotadeet merkitsee jotain meidän kohdalla kaksi. Että poika ja tyttö ne toisilleen on käyneet rakkaaksi. Että poika ja tyttö ne toisilleen on käyneet rakkaaksi. Mitä nuo tähdet merkitsee, jotta meidän kohdalla kolme? Mitä nuo tähdet merkitsee, jotta meidän kohdalla kolme? Että eilen illalla kultani kanssa lemmen liiton solmen. Että eilen illalla kultani kanssa lemmen liiton solmen. Mitä nuo tähdet merkitsee, jotain meidän kohdalla neljä? Mitä nuo tähdet merkitsee, jotain meidän kohdalla neljä? Että omalle kullalle kättään ja muille mä käännän seljät. Että omalle kullalle kättään ja muille mä käännän seljät. Mitä nuo tähdet merkitsee, jotta meidän kohdalla viisi? Mitä nuo tähdet merkitsee, jotta meidän kohdalla viisi? Että toivon on loimet ja kaihanan koteet lemmen langassa niisi. Että toivon on loimet ja kaihanan koteet lemmen langassa niisi.